Terve kaikille Vältäjällä ja mä nyt pelailen vähän Minecraftia, koska oli niin sateinen ja masentava päivä. Ja mä äsken yritin pelailla yhtä seikkailukarttaa tätä Fallout Minecraftia, mikä tässä on. Mutta se meni niin pahasti perseelle, enkä viitsi nyt enää yrittää uudelleen aloittaa sitä. Joten aloitetaan ihan toinen selviytymis. Tai tehdään me siitä vaikka hardcore-maailma. Joo. Viimeksi kun mä yritin hardcore, niin tähän mä kuolin melkein heti. Justiinsa kun aion aloittaa toisen episodin, niin podcast tyhjää. No okei, minkäs noin perusnimi. Tai ei kannata, koska copyright. Joo. Maailman on tosiaan sattumumarain. Se tekee. Torkkuusi. Nätisti. Okei. Ja käytössä on DokuCraftin tekstuuripaketti. Mä yritän sitten jossain välissä löytää sitten sen linkin sitten, että mistä se voi ladata. Ja sitten käytössä on myös Too Many Items sitten sen takia, jos jotain sattuu tapahtumaan ja minun pitää tehdä. Okei, joten mä äsken vähän jonneellassa yritin saada Too Many Itemsin ruutua pois, mutta sahingosta painoon tosta sammuta tallentaminen nappia, niin jostain hiton syystä nyt frameit on ihan tasaisesti 60. Miksi? Fraps tallens Minecraftia sellaisessa reilussa 130 ja vähän päällä. Minkä takia sitten tämmöinen hidas? Moi, mitä kana? Tukit, laudat... Puska. Onko siinä toinenkin puupala? Ei, se on hiakka. Jumalauta hiljaa! Nyt mä tiedän, miksi ihmiset ihanoisi lehmiä, satana. On niin vitun äänekkäitä. Nyt hiljaa. Miten kun mä saan miekan, mä tuun listimään kaikki noin täältä. Satana. Ai, mä löysin vettä. Katos. Sitten on näköjään saveakin. Mun tehdä tiiliä, sitten kun huvittaa. Nyt päivä on vasta alkamassa, ei kannata jäädä tähän tarpeettomia jonneilemaan, vai pitää löytää jotain, pitää löytää hiiliä. Tai sitten kiveä, että voi rakentaa uunin itselleni ja sitten hakata muutama puu alas ja tehdä puuhiiltä. Kaksi vaihtoehtoa, mä veikkaan varmaan, että puuhiili. Boing, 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 boing. Okei, lopetetaan. Koirki kattoo, että mitä vittua. Ei, kun se vaan kääntää kylkeä sinne. Pois mun tyynyltä. Rakki. Tää laitetaan tähän. Puinen hakku. Puinen miekka. Muuta just nyt mä en tajua tarvita. Pitäisi varmaan riittää ne vähäksi aikaa.
kiveksi. On silti, että jostain puuta, että mä saan tehtyä puuhilta, että mä saisin soihtuja. Ja varmaan yksi pala riittää ihan hyvin. Nyt on puoli päivä jo nyt. Sitten mä oon tehnyt vähän ruokaakin jostain välillä. Pitäisikö mun tasoittaa tää paikka? Tai sitten yrittää mennä tuonne, tuohon vuorelle tuolla. Näeks muuten hiiltä tuolla? Oliks vaan niin? DokuCraft on siitä paska, että se on vähän rakenne noin tekstuurit etäisyyttä. Vähän vaikea nähdä. Jotain mustia täpliä näen tuolla. Tuolla alueella tuolla noita vesiputouksen päällä. Just nyt on puolipäivä, niin mä en varmaan viitti lähteä sinne asti vielä jonneilemaan. Mä sit huomasin sen, että Suomen kotkanava oli julkaissut sen mun kod1:n kommentaarivideon. No! No vähän... Ihme juttu, että ne saa kohtalaisen hyvin nyt katsoja. Varmaan sen takia, koska se ei ole yhtä sitä perussettiä, mihin ne on tottunut. Mikä se on. Aika hyvä olla vähän erikoinen ihminen. Mäkin nyt päätin tehdä niin, että mä aloitin vain kommentaarin nyt ensimmäisen videon sinne Suomen Kotkalla. Niin ensimmäinen oli sitä Call of Duty World at War in Nazi Zombies modia. Mitä mun pitäisi sitten jatkaa jonain päivänä sitten, kun mä jaksan. Sitten kun jaksan pelata sitä lisää. Ja sitten kun... Sitten mä muuten olin suunnitellut yrittää rakentaa jonkin sortin seikkailukarttaa Minecraftista erikseen. Ehkä sitten kun se on päässyt kohtalaisen hyvin alkuun, niin sitten mä ehkä vähän teen pienen esittelyvideon siitä. Vähän riippuu, että jaksaisiko mä sitten tehdä sitä. Tai sitä ei kysyä vähän apua sitten kaverilta siihen. Avittaisivat vähän siinä. Tai ensin pitäisi löytyä sellainen servo, missä sitten pystyisi rakentelemaan sitä ja sitten pystyisi kääntämään sen sellaiseen muotoon, että se voi käyttää yksin pelissä. Viime kerran kun mä kokeilin kääntää yhtä multiplayeria tai yhdeltä mun kaverilta, niin sitten se ei mennytkään ihan odotetusti. Se kartta sitten meni sekaisin ja sitten se kaatoi koko pelin. Kun mun piti vähän tehdä pientä editointia siinä kyseessä kartassa. Nyt alkaa tulla kohtalaisen pimeä. Talon seinät voivat olla vaikka. Kantaisin olla, että siihen jää yksi, että mä sitten saan. Tai mitä jos mä en sitten tämän uunin tänne näin. Sitten mulla jääkin vaan 5 palaa kiveä jäljellä. Pitääks mun käydä nyt hakemassa lisää tätäkin sitten näköjään. Ai, vallu saatana. No voin mä sitten kaivaa tuostakin. Mä ei tarvii mennä sinne kaivannolle tuolla. Munitko sä munan veteen? Joo, munit. Sä oot kyllä outo kana. Se on sellainen juttu, kun hukuttais omia tenaviaan. Sä munii munan veteen ja sitten se uppoaa. Taitaa olla vähän se irresponsible mom kana. Happy Wheels. Happy Wheels vertaus. He doesn't care. Siinä oli toinen vertaus. Jos keksitte, mihin se on, saatte keksin. Sitten saatte turpaan. Jos keksitte jonkun näissä viisaan kommentin. Joo. Jotenkin perussetisti niin. Taas nuo. Sanoin nuo. Okei. Sitten mun piti pistää se yksi tukki tänne ja sitten yksi lautapala siihen. Se pitäisi riittää ihan sopivasti. Tää on vaan väliaikainen suoja sitten. Kohta tulee pimeintä. Näenkö mä lampaita missään? Hieno, mutta mä näen kurpitsoita tuolla. Tuolla on vaan se yksi kana.
Oikein käy tappamassa ton kanan, että mä sitten... Vähän... Mukava lämmintä kanaa sitten. Täytyy olla sapuskaksi, että tulee nälkä. Tai sitten... Karkasko se? Taisi karata, saatana. Tuolla. Hei kana! Toinen muna! Missä se on? Siinä. Mä heitän sinua suomalla jälkeläisellä. Kato, pikku! Moi! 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 Tui! Tui, tui! Se on sieltä niin syöpä. On niin syöpä pikkukananen! On niin syöpä pikkukananen! Murhaa näitäsi ja murhaan sut. Mitä? Selvittymistä, baby! Kestä se. Neljä soihtua, se pitäisi riittää, laitetaan yksi ulkopuolellekin. Sitten ovi. Ja ulkopuolelle noin. Sitten tuleekin justiinsa pimeätä. Ja pitäisikö mä oon nyt tallentanut yhteensä 10 minuuttia? Mä tainkin tehdä tästä semmonen, että se clockwipe transition vai mikä hitto se nyt olinkaan sitten seuraavaan päivään, joten... Nähdään sitten siinä välissä. Okei, ja nyt on aurinkoista. Voi. Fuck off. Enderman. Hän teleporttailee. Ei ruveta järjestämään sitä. Ei järjestetä Endermania, jos ne kerää lisää puuta. Tehdäisikö semmonen atleettinen yritys, joka kaadetaan yksi näistä isoista puista? Sitten joku noista pienemmistä. Kaataa jonkun näistä pienemmistä. Täytyykö miten mistään tänne? Vähän ylempäs. Mun koira asettu tuohon lattiaan. No, on kesä ja on lämmin, niin kyllä se saa olla sitä. Nyt mulla on puuta. Pitäis saada kiviä, että mä sais tämän talon tehtyä. 8. Mä enkä vaan hakkaamis vähän lisää. Niu. Joo, vatanovi. Jotais tuo paussilla.
Ja sitten tulin takas. Okei, mitäs mä lähtisin rakentaa tätä mun eeppistä kartanoa, niin tää. Jotenkin mä laitoin tuohon. Punapuinen lattia. Mä en oikein varma, että miksi tätä puuta sitten oikein tullaan kutsumaan sitten uudessa updateissa, mikä tulee sitten jossain välissä. Tai sitten siinä uudessa snapshotissa, mutta mä en oo viittinyt. En ole vielä hakemassa sitä, koska se kuitenkin sitten on ollut. Enää päivänä sitten päivitetään ihan suoraan, niin sitten mun ei tarvii sekoilla niiden jaaratiedostojen kanssa. Väärässä paikassa saatan. Tuohon noin. Ehkä vaikka tehdä tuohon. Näin. Saadaan ikkunat siihen. Mä laittaa vähän kiveä. Vaan sen takia, että sitä olisi vähän mukavampi katsoa. Se on niin yksitoikkoinen rakennelma. Minusta tuntuu, että mut puu kuitenkin kesken taas. Joo. Sitten se on normaali puu. Tässä laittaa ne taimet kasvamaan. Tässä onkin vähän normaaleja puita siellä täällä, mutta mä en kuitenkaan vitti niitä alkaa erityisen suuresti hakkaamaan pois, koska sitten tulee saattaa tulla se mahdollisuus, saattaa tulla sellainen kiire, että sitten sitä ei olekaan lähimaalla ja sitten tää maailtaa vai kuinka kauan, että sitten sen saisi. Pish! Saa tuosta näytettyä puuvarastoja. Kato, mä sain omenan. Mahtavaa. Olis mä kertonut yhdestä kerrasta, kun mä kävin tuolla, mikä se tulikaan, Kakkukraftin Minecraft-servillä. Se oli vähän pikkasen sekasin se servo, niin se antoi. Tai en tiedä mikä siinä Minecraftin koodissa just oli, mutta se antoi aika helvetisti omenoita kuusipuista. En edes yrittänyt loogisoida sitä. Hajoaks tää nyt? Just hajas. Just sopivasti, että mä saan sitten uuden hafun rakennettua sitten siitä. Voisinkin jatkaa kaikkien esineiden sanomista, esineiden nimien sanomista englanniksi, mutta mä en vaan viitti, koska mä oon vähän niin. Mä oon vähän semmonen jätkä. Että mä trollaan katsojia, niin kun he eivät tiedä, mitä se on. Mikä se on, mikä kyseessä on. Aika hyvin live-kommentarista. Okei. Kivihakulla hakataan kiveä. Tök. Mun pitäisi riittää sen verran, että mä saan ton reunaston. Ei hitto, nyt tulee pimeetä. Justiinsa tulee pimeetä, Saateri. Justiinsa tän. Alapaltetyylisen reunuksen rakennettua tähän. Hetkinen. Minkä takia mä laitoin multaa sinne? Sinä puut tuossa. Mun näköjään taas sitten odottava lisää. Voi V-talon käki. Mites? Saatan just ehtiä saada itselleni tarpeeksi
kiveä tästä pienestä kaivannosta tästä talon reunalla. No enkä tee tästä sitten sen ihan kaivoskuilun sitten, että saa sopivan läjällemmästä ajasta tekemään. Voin laittaa jonkun erillisen kuilun sitten tosta mun talosta tänne tai tunneli vai miksi tossa nyt sitä taas kutsutte. Ja erillinen tunneli talosta tänne, niin saa kohtalaisen yksinkertaisesti linkitettyä, ettei tarvii sitten käydä ulkona mahdollisten monstereiden tulilinjalle. Kato. Maanalainen lammikko. Vau. Wow. On soraa, mutta ei oo hiiltä. Tääkin on oikein jännän näköinen löytö. Näitä on kiva väli löytää tällaisia. Vau, katos mokomaa tyylisiä juttuja nyt. Ei kannata... ei kannata seota asiassa nyt töihin. Nyt töihin säännön. Sitten mun pitäis käydä vielä nappaamassa hiekkaa, että mä saisin ne ikkuna perhana. Nyt jumalauta toimi. Sanoin toimissaan. Noniin, tuossa. Äkkiä lapio käteen ja nappaamassa tosta veden alta hiekkaa. 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se pitäisi olla 12. Joo. 12 pitäisi riittää, jos tässä 12 lasilaatikon tekemiseen, ja niistä 12 lasilaatikosta me saisi tehtyä niitä lasiruutuja 600 eri lasipalasta, mikä tekee kohtalaisen paljon lasia. Ja sitten ne justiinsa hyppäsikin tonne ulkopuolelle. Perhana laudan palat. Niin se meni toisinpäin, tuo on. Mikä mä oon säkkiä. Sanoin hakemassani, ei sulke ole. Ja sitten piti soihin laittaa. Sitten varmaan 3 pitäisi riittää justiinsa sisähuoneen valaistukseen. Tälleen näin 1, 2 ja siinä ei ollutkaan vielä seinää. Ai. 1, 2, 3 ja tuohon pitäisi tehdä reikä. Pik. 3. Sitten pitäisi tehdä vielä kattoa. Ai. Niin tulee jonain päivänä sitten toinen kerros. Ja sitten taas perhana laudat loppuu kesken. Ai kun mahtavaa. Tällaista tämä on Minecraftissa oleskella. Näytetään se nyt mullalla, ettei hämähäkin tule yllätysvierailuun. Väliaikainen rakennelma on sitten siinä. Onkin ehkä tästä vähän siistiä tätä. Sitten mulla ei olekaan enää punapuuta korjatakseni sitten tota lattiaa. No sepä oli hyvin ajateltu. Sitten tulisi 6 noita lasilaatikoita. Sitten niistä tehdään 16 yhteensä lasiruutua, joita mä en olisi ehkä 12 saattanut tarvita tuota hiekkaa, mutta... jos siinä jotain sattuu. Mitä se koira nyt syö siellä? Okei. Okay. Vähän luulen, että tämä riittäisi Valtenaitin hardcore Minecraft-pelailulle ihan relatakseen tyylin ensimmäiseksi päiväksi. Ja sitten en tätä sitten, kun tuolla on sellainen olo, ettei jaksa niin mitään muuta tehdä, niin mä sitten tuun tähän ja parhaani mukaan yritän selviytyä. Okei, okay, eli se oli sitten siinä. Kiitos katsomista, tykätkää, subatkaa kanava, jos huvittaa, ja kommentoikaa tietysti, palautetta, hyvä saada, niin edespäin, jne. Kiitos, että katsoitte ja kuulemiin.